No niin. Tervetuloa Haluatko taivaaseen ohjelman pariin. Ohjelman, jossa voit ansaita pääsylipun taivaaseen. Tänään on hieno show luvassa ja meillä on tässä ensimmäinen kilpailija valmiina odottamassa. Tervetuloa. Säännöt ovat sinulle varmasti tutut, mutta kerrotaan vielä kotiyleisölle. Elikkäs hommahan on niin, että kilpailijan täytyy vastata 10 kysymykseen. 10 ei enempää, ei vähempään. Täydellisen oikein hänen täytyy niihin vastata. Ja vasta sitten, kun hän on niihin vastannut täydellisesti, hän ansaitsee pääsylipun taivaaseen. Oletteko te, hyvä herra, valmis? Valmis on. Ja haluatte taivaaseen? No totta kai! Ensimmäinen kysymys. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu: oletko käyttänyt väärin Herran Jumalasi nimeä? Täh? Niin. Tai oletko käyttänyt väärin sitä nimeä? En tietenkään. Ai, se oli väärin. Mitä? Peli loppui siihen. Sori. Kuule, täällä ei auta itkut markkinoilla. Voi, ny. Missään markkinoilla ei itkut auta. No ehkä markkinoilla, jossa on itkukilpailu, joo. Mutta ei täällä. No niin, siitä vaan. Hus. Ja seuraava kilpailija. Moro. Oletteko valmis? Valmis on aina. Miksi sä tommoista kyselet? Mä oon ready. Ja haluatte taivaaseen? Tietenkin, et sä. Totta kai. Ensimmäinen kysymys. Oletko valehdellut koskaan? Olen. Se on oikein! Joo! Hyvä. Joo. Mutta hei, luulet sä, että taivaaseen pääsee syntiä tekemällä? No ei! Ulos vaan! Ai näitä. Mistä näitä tulee? Mistä ne keksii nämä? Yritä tässä nyt tehdä rehellistä työtä. Otetaan sisään 3. kilpailija. Oletteko te valmis? Olen! Ja haluatte taivaaseen? Joo! Vaikka äiti, isi. Selvä. Ensimmäinen kysymys. Oletko palvonut epäjumalia? Saanko kilauttaa kaverille? Tää? Niin. Mulla on 1 oljenkorsi käyttämättä, ei kun montakin mulla on 3. 3 oljenkorta. Oljenkorsi? Saanko soittaa? Okei. Joo. Sinulla on oljenkorsi. Kellekäs soitetaan? Haluan soittaa mun parhaalle kaverille Jeesukselle. Jeesus? Jeesus on taivaassa. Ja täälläkin kai. No se on Jeesus tässä. Mitenpä voin auttaa? Terve Jeesus. No tervepä terve. Sulla olisi täällä kaveri vähän hädässä. Tarttis kuulemma sun apuas. Joo, millaista apua? Hei Jeesus, näet sä mut täällä? No, hän yrittää päästä taivaaseen ja hän sanoi, että sä voisit kuulemma auttaa siinä. No ehdottomasti.
Hei, nyt tehdäänkin semmonen homma, että mä vastaan tämän mun kaverin kaikkiin kysymyksiin hänen puolestaan. Jeesus! Tää? No eihän tää noin toimi. Hei, sä taidat nyt unohtaa, että mun isä omistaa tämän ohjelman. Omistaa sen. Joten me tehdään nyt just niin, kun mä sanon. Justiinsa niin, kun mä sanon. Selvä homma, Jeesus. No. Ootko noudattanut 10 käskyä täydellisesti? Olenko täyttänyt koko lain? No, olen. Kyllä. No onneksi olkoon. Jippi. Sä pääset taivaaseen. Jee! Kiitos Jeesus! Tää ei ollut kyllä nyt yhtään reilua. Hei! Saatana! Turpa kiinni. No. Niin just, turpa kiinni. Istut siinä vaan hiljaa ja pidät turpas kiinni. Näinpä. Se mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta, niin siinäpä ei ole kellään mitään vastaan sanomista. Se on jämpti ja se on varma se. Ajatelkaa miten ihanaa, että Jumalan rakkautta, pelastusta ei tarvi ansaita omilla hyvillä teoilla. Ajatelkaa miten hirveätä se olisi, jos pitäisi omilla teoilla, omilla hyvillä teoilla ansaita Jumalan rakkaus. Se olisi mahdotonta. Ei se olisi mahdollista ollenkaan. Se olisi hirveä. No toki jos sä satut olemaan täydellinen, niin eihän siinä sitten ole ongelmaa. Sitten se on helppoa. Mutta ainakin mulle, mä kyllä tiedän, että en mä ole täydellinen. Ei mun hyvät teot riitä siihen, että mä olisin tehnyt vaan hyviä tekoja. Mutta niin se pitäisi olla, jos se olisi meidän hyvistä teoista kiinni. Onneksi se ei ole hyvistä teoista kiinni. Vaan pelastus ja Jumalan rakkaus on puhtaasti armosta. Ajatelkaa, se on lahjaa. Sitä se armo on. Jumala lahjoittaa sen meille. Me voidaan ottaa se vaan vastaan. Se on aika siisti juttu. Aika mahtava juttu. Jos kuitenkin takaraivossa vielä vähän sinne kutkuttaa, että no, eikö se kuitenkin olisi niistä hyvistä teoista kiinni, niin kannattaa tsekata tuolta kuvauksesta linkki blogiin, jossa mä hyvin kattavasti ja hyvin perusteellisesti argumentoin sen, että miten se on oikeasti mahdotonta. Ja miten se on ihan järjetön ja mahdoton ajatus, että hyvillä teoilla pystyisi mukaan pääsemään taivaaseen tai ansaitsemaan Jumalan rakkautta. Se on vaan mahdotonta. Ei muuta kuin ensi kertaa ja muistakaa ottaa armoa vastaan. Armo kuule, se ei lopu koskaan ja sitä riittää. Armoa armon päälle vaan ja kiviä kenkään. Ja sitä armoa myös tietenkin. Jee! Kiitos Jeesus! Onks pakko lähteä tänään?